Ranskaa vastaan ollaan pelattu kyllä aika useinkin. Ja tota, Ranskan lätkähän on kehittynyt aika paljon vuosien varrella, mutta ei kuitenkaan ihan siinä kärkikaastiin on noussut. Että tota, mutta ehkä mun isoimmat muistot kuitenkin on Ranskasta, on Albertville olympialaiset 92. Ne oli mun ekat olympialaiset ja se oli kyllä hieno kokemus kaikin puolin. Ja tota, ja vaikka ei mitalliset tullutkaan, mutta se on aika erikoinen fiilis, hieno fiilis vetää maajoukkuepaita päällä olympialaisissa. Se on Ranskasta jäänyt ehkä paras muisto.